täällä Espoolahdessa vielä kahdinnan läksiäispäivänä ja vielä otetaan täältä kuvia sitten kaikille muistoksi, kun Espoolahdesta luovutaan 2011 keväällä. Tässä on nämä rappuset, joissa on vielä näkyy paikkausjälkiä siitä, kun joskus aikoinaan täällä oli murtauduttu ja kassakaappi vielä nyt portaita pitkin alas. Vaaleat läiskät on niitä paikkauksia. Ja portaat alas ja vielä alakertaan edellisen pankkikriisin jäljiltä. Täällä on muistona vanha pankin palvelutiski tuossa, josta piti tulla opiskelijoiden info- ja palvelupiste. Ja nyt se on täällä Espoolahdessa käyttämättä. Ja Espoon kuvataidegalleria ja silloin Raimo Kujanpää osti heidän läksiäisistään tänne vielä taideteoksen tänne. Ja toinenhan on tuolla auditorion takana. Nyt se on ATK-luokka. Ihan mukava luokkatila työskennellä. Sitten on vielä